Näin on kerrottu, että siellä Jyväskylän kaupungin hallituksessa on tehty vakavissaan esitys, että Jyväskylän muutettaisiin Lykän kaupungiksi. Okay. Jaho. Mäkikot kailen aina taivalla. Matti, miks sä lähdit niin nuorena? Elämä on lifea, mitä ompi kuolema. Elämä on lifea, mitä ompi kuolema. Matti, lepää rauhassa. Matti, lepää rauhassa. Me sua täällä kaivataan. Matti, lepää rauhassa. Oot se yksi ja ainoa, mäki kotka taivalla. Aloittaako Matti tästä nyt kolmannen kultamitalin haun? Kiitos Matti. Kilpailussa hän voitti niin. 118,5 metriä. En tiedä minkä verran Lykänen on tietoinen tuolla Mäenharjalla tilanteesta, mutta olen varma, että hän panee kaiken sittenkin peliin. Nyt tulee Matti Lykänen, viimeinen hyppy, 90. Kulta tulee Suomeen! Se tuli sillä hypyllä, sillä tuo 100 metriä rikkoutuu ja Suomi on voittanut, Lykänen on voittanut. Suurenmäen kulta tulee Suomeen! Elämä on life, lepää rauhas Matti. 50-60 kun päätä leikattiin. Matti rest in peace. Ja rest in peace. Ylivoimainen voitto. Ja näin Matti Nykäsestä tulee kaikkien aikojen mäkihyppääjä olympiakisoissa.